Hei kaikille! Mä ajattelin tehdä nyt pitkästä aikaa taas suomeksi videon, koska mä oon muuttamassa takaisin Suomeen. Mä oon ollut nyt Skotlannissa siis 4 vuotta opiskelemassa. Saan nyt siis tutkielmani loppuun tässä kesällä ja sitten se olisi siinä. Mulla on ollut jotenkin tosi semmoset oudot fiilikset siitä, että mä oon tulossa takaisin Suomeen, koska silloin kun mä lähdin tänne, niin mulla oli semmonen fiilis, että hei, vihdoin pääsen Suomesta, että Suomi on niin pieni paikka ja siellä ei ole elokuva- ja media-alalla ei ole mitään niinku tavallaan tilaa, että siellä on kaikki samat näyttelijät ja samat tekijät kaikissa hommissa ja että mä haluan niinku maailmalle. Ja sit nyt kun mä oon opiskellut täällä sen 4 vuotta, niin se, että mä menen takas Suomeen, niin tuntuu jotenkin siltä, että mä olisin epäonnistunut, koska mä ajattelin aina, että mä olisin lähdössä sitten niinku maailmalle tavallaan. Mut nyt kun mä oikeasti mietin sitä, niin eihän se ole mikään huono asia, että mä oon tulossa nyt Suomeen takaisin. Koska kyllähän mä voin lähteä vielä siitä Suomesta eteenpäin, jos mä haluun. Siis tärkeintähän on tietysti se, että mä teen silleen, miten musta itse tuntuu. Ja musta tuntuu nyt siltä, että mä haluan mennä takaisin Suomeen. Mulla on ollut oikeasti ihan sikakivaa täällä, mutta mulla on niin semmonen fiilis, että mulla on ikävä kaikkea suomalaisia. Että mä haluan tavallaan tietää sen, että mä tiedän täysin, että miten mennään hammaslääkäriin ja miten mennään lääkäriin ja että on varmasti ne ruoat, mitä mä haluan syödä, niin ne on kaupassa ja että saan juhlia vappua ja syödä laskiaispullia ja keittoa ja kaikkea, en mä tiedä. Siis jotenkin on tullut nyt kaikkea suomalaisesta semmonen ikävä. Niin mun mielestä tulee olla kyllä tosi kivaa. Mä odotan innolla sitä, että mä pääsen asumaan Suomessa vähäksi aikaa. Ja myös se, että mä pääsen asumaan yksin Suomessa. Koska mähän on tähän asti asunut Suomessa siis perheeni kanssa. Mutta mä oon nyt 23, niin mä oon innoissani siitä, että mä saan siis oman kämpän nyt kun mä tuun takas Suomeen. Et se on mun mielestä siis niinku tosi jännää, että mä pääsen tavallaan koristelemaan ja niinku ostaa oman kämpän. Et siitä mä oon kyllä tosi innoissani. Mun mielipide tavallaan Suomen elokuva- ja media-alasta on muuttunut. Mun mielestä ei ole ehkä niin paha asia, että Suomi on aika pieni, koska siellä on tavallaan vähemmän valintaa. Tai silleen, että se ei ole ehkä niin tavallaan niin kuin Big Bad World -tyylinen sellainen. Että jos mä nyt tästä lähtisin vaikka ainakin Kanadaan tekee elokuvatöitä, niin siellä olisi ihan sikana kaikkea ja se jotenkin tuntuisi niin semmoiselle, että sitä on ihan liikaa. Mutta musta tuntuu, että se kun Suomi on sen verran pieni, niin sitten mä saisin sieltä jostain töitä, niin se olisi tosi kiva työskennellä sellaisessa pienemmässä porukassa. En mä tiedä, mitä mä höpötän. Mut joo, etin siis kuitenkin töitä alalta, elokuva- ja media-alalta Suomessa, jos löytyy, mutta mä oon kyllä ihan täysin valmis työskentelemään esimerkiksi kaupan kassalla. Joo, on ihan kiva tehdä jotain muutakin kuin opiskella. Nyt kun mä oon siis 4 vuotta ollut täällä, niin mä ajattelin, että olisi ihan kiva varmaan puhua siitä kanssa, että millaista tää kokemus on ollut. Jos on joku, joka haluaa lähteä esimerkiksi Skotlantiin opiskelemaan, jos se on enää edes mahdollista samalla tavalla Brexitin jälkeen, mutta kuitenkin. Juu, elikkä siis en osaa silleen sanoa, että millaista Suomessa olisi ollut, koska mä en ole siis opiskellut Suomessa yliopistossa, mutta mä voin sanoa, että millaista täällä on ollut ja verrata sitä ehkä vähän niihin asioihin, mitä mä tiedän suomalaisesta yliopistokokemuksesta. Täällähän asiat on silleen, että sun on pakko suorittaa sun tavallaan tutkinto 4 vuoteen, joka meinaa siis sitä, että ei voi pitkittää ja pidentää sitä opiskelua, mikä on mulle aika hyvä, koska mä varmaan olisin jäänyt silleen venkslaamaan kauheasti ja mä olisin 7 vuotta viettänyt opiskelijana. Et mulla on ihan kiva se, että oli tavallaan pakko tehdä 4 vuoteen. Me saatiin valita kyllä kursseja vasta 3. ja 4. vuodella, ja kummallakin kerralla sanoisin, saatiin valita kai 3 ja 2. Et ei mitään sellaista järkyttävää määrää. Mä itse ainakin tykkäsin siitä, että oli tavallaan tietty, mistä voi valita. Kyllä varmaan olisin tykännyt siitä, että saisin valita kaikki kurssit, mutta tässä nyt ei ollut sellaista vaihtoehtoa, niin en mä jäänyt sitä nyt silleen ikävöimään mitenkään. Mä tykkäsin suorittaa sen 4 vuoteen, vaikka se kuulostaa siltä, että siinä on aika paljon tehtävää, niin on siinä sen verran vähän kontaktitunteja kuitenkin viikossa, varsinkin 3. ja 4. vuotena, että mä eihin tehdä osa-aikatöitä samaan aikaan. Olin siis meidän koulun sisäisessä Starbucks-kahvilassa töissä 2 vuotta, eli ehdin kyllä tehdä osa-aikatöitä siinä samaan aikaan, joka auttoi siis tätä rahoitusongelmaa tosi paljon. Monet kysyy, että eikö sulla ihan kauheasti opintolainaa nyt, kun sä oot ollut 4 vuotta ulkomailla opiskelemassa, ja vastaus on kyllä. Mulla on vähän päälle 24 000 euroa opintovelkaa tällä hetkellä, mutta ei se mua silleen ahdista kauheasti, koska mä tiedän, että se kaikki raha on mennyt hyvään tarkoitukseen, eli mä oon maksanut siis vuokrat 4 vuodelta
niillä rahoilla ja lennot kotiin ja kaikki tämmöiset. Ja sit mä oon kuitenkin saanut Kelalta tukea, asumistukea, opintotukea. Ja sit kaikki rahat, mitä mä oon siitä niinku työn kautta saanut, niin ne on sellaisia, millä mä voin sit ite niinku just käydä leffassa tai ostaa uusia kirjoja tai meikkejä tai tällaiset. Mulla on ollut enemmän käyttörahaa, kun mulla on ollut työpaikka. Kyllä se on mahdollista tavallaan elättää itsensä pelkästään niillä Kelan tuilla ja sillä lainalla, mutta mulla ainakin oli hyvä, että mä sain kanssa työpaikan. Kela siis leikkasi mun tukia niin toisen vuoden jälkeen, eli mä sain ekat 2 vuotta 500, about 500 € kuukaudessa, ja sitten sen jälkeen mä sain vaan 400. Eli se työpaikka osui tosi hyvään kohtaan mulle, koska multa lähti tavallaan 100 kuussa siinä vaiheessa. Mä en silleen osaa Suomea erotella asumisen kannalta, että mä en tiedä, jos mä olisin käynyt Suomessa yliopiston, että missä mä olisin asunut, mutta täällä ainakin niin mä asuin siis ensimmäisen vuoden siellä asuntolassa, ja se oli ihan siinä kampuksella se asuntola, ja meidät siis ihan randomisti laitettiin sinne ihan tavallaan niin kuin kenen tahansa kanssa, ja se oli aika sekoilua se koko vuosi. Siis ei omalta kohdaltani sekoilua, mutta siis siitä tulee aika kamalaa, jos sä asut 5 ihmisen kanssa ja 3 niistä ei osaa niinku puhdistaa mitään astioita ja syö kaikki sun ruuat jääkaapista. Et sitä en kyllä niinku yhtään ikävöi ja olisi ollut varmaan kivempi olla just jossain semmosessa vähän järkevämmässä kämppäsituationissa, mutta ei sillä nyt enää voi mitään. Et tavallaan se sai mut arvostamaan sitä, että nyt kun mä oon muuttanut tänne asumaan siis 3 vuotta sitten mun oikeasti kavereiden kanssa, että mä oon valinnut, että mä haluan asua niiden kanssa, niin se on ollut tosi kiva kokemus mulle. Ja mun tulee kyllä tosi haikea fiilis siitä, että mä lähden täältä kämpästä, koska tämähän on siis ihan jättimäinen. Et me maksetaan vuokraa kuukaudessa paljon vähemmän kuin mitä luulis siitä, että mulla on siis melkein yksiön kokoinen huone. Tää on ollut tosi kiva ja mä asutaan ihan siis meren lähellä ja tää on ollut tosi kiva. Että tavallaan uskon, että jos se olisi Suomessa mennyt, niin saattaa olla, että asunto olisi ollut tavallaan kerrostalossa vaikka sen sijaan, että me oltais saatu tämmönen aika kiva ja tämmönen omaperäinen asunto. Kivointa mulle on ollut tässä tutkinnossa se, että tää on ollut vähän pienempi yliopisto. Eli tää, missä mä oon ollut, eli Queen Margaret University, niin täällä on noin 7500 oppilasta. Ja mun mielestä se on ollut tosi kiva, että tavallaan on semmonen pienempi yhteisö. Musta ei tunnu siltä, että mä oon niinku tavallaan hukkunut kaikkien muiden oppilaiden sekaan, vaan että mä oon oikeasti oppinut tuntee mun opettajat tosi hyvin, tuntee kaikkia luokkakavereita tosi hyvin. On ollut sellainen fiilis siellä koulussa, että oikeasti niinku tuntee ihmiset. Ja siellä on ollut tosi mukavaa. Mua usein ahdistaa se idea siitä, että olisi käynyt jossain semmoisessa ihan jättimäisessä yliopistossa, jossa tuntuu vaan siltä, että sä vaan niinku tavallaan hukut sinne sekaan. Se oli mun mielestä tosi kiva tässä yliopistossa. Mä olisin halunnut varmaan ehkä enemmän sellaista niinku hands-on oppimista, eikä niin paljon teoriaa. Mutta toisaalta tää tutkinto on aika teoriaperusteinen. Et kyllä mä oon muutaman niinku lyhyt elokuvan tehnyt ja näin, mutta ei varmaan tarpeeksi, että mulla riittäisi kokemusta, että mä pääsisin nyt niinku heti töihin johonkin semmoseen niinku appariksi tai tuottajaksi tai tälleen. Et varmaan jatko-opintoja tai ihan vaan niinku kokemusta, niin pitäisi hankkia. Ja kyllä ne sanoo meille tavallaan vuoden alussa, että okei, että hankkikaa kokemusta koko ajan samalla kun opiskelette, mutta mulla se ei nyt vaan jotenkin onnistunut niin, että mä en saanut opiskelun ohella paljon mitään tavallaan kokemusta, mitä nyt muita tällaisia YouTube-videoita tehdessä. Siinä vaiheessa, kun mä tulin tänne, niin mulla oli semmoinen fiilis, että mä haluaisin olla ohjaaja. Ja ne unelmat nyt on jättäytynyt aika taka-alalle heti sen ekan vuoden jälkeen. Mä tajusin, että mä en luota itteeni ja omaan luovaan prosessiini tarpeeksi, että mä oikeasti haluaisin ottaa tavallaan niin paljon vastuuta siitä jonkun projektin luovasta suunnasta. Mutta mä opin sen, että mä tykkään kuitenkin olla kameran takana tosi paljon. Et mä tykkään just apulaistuottaa ja tykkään niinku organisoida asioita, mutta ei välttämättä olla se ihminen, jonka täytyy sit niinku ihan kuvauspäivänä tehdä tavallaan kaikki päätökset siitä, että oliks tää nyt tehty ja tarvitaanko paremmat valot ja niinku kaikki tämmöiset. Tosi paljon kaikki tuttavat kyselee tietysti aina, että no mikä susta nyt tulee, kun sä oot opiskellut ja sulla on nyt tutkinto, niin en oikeasti tiedä. Tää on aika semmonen perustutkinto, tähän useat käy hakea sit päälle jatko-opintoja, mutta mä en halunnut jatkaa opintoja heti tän jälkeen, koska mä oon ollut nyt 7-vuotiaasta asti koulussa. Ja mun mielestä olisi ihan kiva, että jos mä nyt joudun sit kokemaan sen niinku ihan kamalan aikuiselämän, jossa ollaan vaan töissä, niin mieluummin ensin sen siihen väliin ja sit sen jälkeen opiskelee lisää, kun mä oikeasti tiedän ja mulla on motivointia siihen, että mitä mä haluan tehdä tulevaisuudessa.
totta kai mä olisin voinut tämän jälkeen lähteä opiskelemaan just jotain ohjausta tai tuottamista heti perään, mutta mun mielestä siinä ei ole mitään järkeä, että mä vaan tavallaan siirrän sitä mun oikean elämän kokemusta niin kuin eteenpäin ja eteenpäin. Et mieluummin kokeilen ensin, että millaista on olla, että ei olisi opiskelija. Se olisi mun mielestä kans ihan hyvä. Toivottavasti tää oli oikea päätös. Mä toivon kovasti. Et mä oon nyt valmis aloittamaan jatko-opintoni elämänkoulussa. Mä tiedän, että siis työelämä on erittäin tylsää usein, mutta kyllä, tai siis tiedän sen, että mulla on ollut aika kamalaa olla kesätöissä nyt kaksi vuotta sellaisessa paikassa, missä mä en oikeasti ole tykännyt olla ollenkaan. Joten odotan nyt innolla sitä, että mun tämän kesän kesätyöt on vähän paremmat ja tulee aivan varmasti olemaan, koska mikään ei tule pahempaa kuin se mun viime kesäinen kesätyö. Varmaan tuun tekemään muitakin videoita tästä Skotlanti-kokemuksesta sit myöhemmin. Tavallaan sit siinä vaiheessa, kun tää kaikki tämmönen haikeus ja innostus ja tämmönen uutuuden humu takas muuttamisesta lähtee, tavallaan haalistuu, sit mulla tulee tavallaan enemmän muistot mieleen ja enemmän kaikki tämmöiset jutut. Kiitos kun katsoit, kiitos jos sä oot ollut kiinnostunut mun jutuista kaikkien näiden vuosien aikana, kun mä oon ollut täällä. Kiitos, moikka!